No niin, mä lähdetty Ruottiin kelekkaille. Kello on tällä hetkellä 9:30 paikallista aikaa, niin tästä on vielä semmonen reilu tunteroinen, niin ollaan Saksnäsissä ja nyt ollaan Vilhelminassa tankilaan. Käydään vähän vielä purtavaa hakemassa tuolta, niin pääsee joskus perillekin. Klokka näärä 12 yöllä. Äkkiä nukkum. Tuon. Melko kihinä kuuluu. Ja vahingossa sääjin tätä, mutta se on varmaan pieni murhe tällä hetkellä. Nojasin tuohon se liikahti. Mutta Näitkö kun menin täältä suoraan puitten kautta, hyppäsin ihan kantojen yli. Niin ihan kuin joku laakerihinkkaista joku. Niin. Jos hyppäsit, niin selkä alkoi niinkö? En minä tiedä, siis joo varmaan. Что думаешь? Что думаю, блядь, ерунда. Ну как будто... Kometте ne vaan mikään kuivana sitten. Kaikkihan ne on kuivana, kun eikä siellä mitään ole, mihin pitäisikään olla voihellut. Niin. Eikö nyt? Aina tuolla lunta ainakin tuolla. Jotain niinku oikein sedevää, että kuuluuko se telastosta vai? Vähän niinku kuulostaa se... Mutta on kyllä niin semmonen metallinen säätänä hinkka. Vähän kuuma tuo putki. Eihän ota tuosta kiinni. Joo, hiihdosta kyllä jälätkö. Missähän ne? Tuolla on joo. Nyt löytyy ajopaikka! Menisikää tuossa rusetti? Poika veti ylös. Eikö olisikin hyvä idea? Kuvaat sen. Joo, nyt me kuvaan. Mikä työ nyt? Löytyy varapuukki.
Vähän aikaa sai miettiä, että missä Polariksessa on varapultteja. Eku kestää yhdellä kiinni, niin saa kypärän korin. Etitä, missä kohtaa kelekkaa ylimääräinen pultti, että saa kypärää uusi pulttipaikka. No vittu, kun löin pään puuhun, niin meni poikki. Tähän käy tähän ihan suoraan. Nonni. Pysyy kamera päässä taas. Oi vittu. Ota melkoista. Vittu on tää kivi. Mutta kun koronan jälkitauti, niin hengästyi niin helpolla. Se on ollut jo kuukausi sitten, mutta siltikin takkihan tyhjä. Aha. Joo. Nyt se on hyvä. Kää meillä on tilaa. Keskivaikea. Joo. Kantatelastossa, niin viitti oikein huuetta. Joo. Se onko raapia oli oikealla puolella alhaalla, se on enempi painoa oikealla. Sen takia toi pyörähtänyt siitä, se vähän jarrutti tuossa lähellä. Niin. Se on ylhäällä, se kääntynyt vasemmallakaan oikealla. Meillä on kans toinen. Editoi videoa. Joo. Ei saatan. Hyvä, että me tainnut vauhdilla tuo. Oho! Löydä pääkin irti. Äläkö hakemista tämä on? Äläköstä hakemista vielä tämä ajavi. Vittu. Ja mukaan. Joo.
Viljami ihan myrrätty. Viljami ei nimittäin uskonut itekään, että tuo menee tolle. No ei, poika on ollut hyvässä koulussa. Alusta hallisi vähän pehmeä. Katohan. Näkyyköhän se edes? Poikahan laukkoo menemään ihan niinku mennen tulle. Ei poika siltä onnistu. Ole Jooni valmis ajan karkuun, mepä kokkele hypäät. Ei saa kun pysähtyy tohon ja painaa kaasun pois. Saletko vetääs?